Tänään onkin pääsiäispäivä. Pistän valot päälle. Tässä menee hetki. Tämä onkin pääsiäinen. Menen hissillä alakertaan. Minkähän minun on pakko mennä? Piiloitan näin. Minne minä voin tämän piiloittaa? Hyvä. On täällä takana. Vähän aikaa vielä pitää odottaa. Eli siis puoli tuntia. Hyvää pääsiäistä. Mitä? Läisin muuna. Minun pitää lähteä hetkeksi edeseen paikkaan. Hei hei. Me kaikki joudumme. Niin kai se sitten on. Niin. Ja kun vierat olivat lähteneet. Mistä te herätitte meidät? Haistan luun. Todella hauska, että pääsit tulemaan meidän kotiin. Tule aina uudestaan, aina ja aina ja aina ja aina. Täällä tapahtuu hauskia, on tosi kivaa ja vielä kerran näytän taloni. Siis tässä jaksossa. Seuraava jakson nimi on Mörkö ilmestyy. Hei!